Grippereiden lisäämiseen tarvitset tietysti vasaran ja nauloja. Gripperit on noin 0,5 sentin paksuisia, eli kannattaa valita naulat sen mukaan. Lähde asettelemaan gripperit ympäri kehikkoa. Jos sulla on pienempi kehikko, ne saattaa asettua tosi kätevästi ihan vieri viereen. Mutta tässä mun tapauksessa mun kehikko on pikkasen isompi ja gripperit ei ole tarpeeksi pitkiä, niin mä laitan 2 aina yhdelle sivulle. Ja siihen väliinkin saattaa jäädä pieni rako, mutta se ei kyllä käytännöllisesti haittaa sitten kun levität tai laitat kankaan niihin grippereihin kiinni, niin kunhan se on tarpeeksi tiukka ja pingotettu, niin se ei haittaa, vaikka siellä gripperien välissä saattaa olla pieni rako. Ja kun sä oot saanut tarkistettua, että kaikki gripperit mahtuu hyvin kehikon reunoille, niin ota ne alas ennen kuin rupeat nikkaroimaan niitä pysyvästi kiinni, koska ne saattaa siinä täristyksessä lennellä pitkin poikin. Nikkaroi aina 1 gripperi kerrallaan. Ja mun tekniikka oli se, että mä laitoin naulan jokaiseen reunaan ja sitten yhden siihen gripperin keskelle, niin se pysyi tosi tukevasti kiinni paikoillaan. Vältä nikkaroimasta niitä gripperipiikkejä lyttyyn, koska nehän on ne, jotka pitää sen kankaan paikoillaan. Ja tietysti kannattaa ihan ensimmäiseksi tarkistaa, että sun gripperi on oikein päin. Piikit on yleensä tällaisessa pienessä kulmassa, ne pitää sojottaa ulospäin, ei sisäänpäin, muuten se kangas ei pysy paikoillaan. Eli tsekkaa tuo ihan ensimmäisenä ennen kuin laitat gripperit paikalleen. Grippereiden lisäksi mä lisään tällaisen pienen koukun, joka helpottaa langan kulkua siitä kerästä siihen pyssyyn. Ja jos olet oikeakätinen, niin laita ihmeessä tämä siihen oikeaan yläkulmaan. On saatu vasenkätinen, niin laita vasempaan yläkulmaan. Se helpottaa sitä langan kulkua. Nyt on sitten kehikko valmis, gripperit paikallaan sekä lankakoukku.